sängyssä makaava, miettii päivää tulevaa, veitsi kädes toivoen, ettei siitä tulekaan. Menneisyys seurasta ei voi poistaa eikä unohtaa, henkisesti poika vertaa ja paskaa ulosta. Tyhjä katse päässä maailmaa vaivoille tulosta, yrityksensä lopettaa, niin arvetkin voi unohtaa. Kuolleena sisältä, kuolemaa vaan odottaa, eihän tässä voi mitään muut kuin viimeistä päivää odottaa. Henkisesti kuollut, fyysisesti hukas, viimeiset asiat poika tälle maailmalle lupas. Mieli monimutkainen narujen umpisolmu, mieliala vaihteli ja psyykkeeni taas horju. Onneks SSR:n päivän olotilan torju, oli vasta pikkupoika kun mieli ekan kerran sortu. Kellekään ei kertonut kun kaveritkin torju, pelletpurkista ja eläinten taposta ne orkut. Narun päähän vedettiin ne vikat umpisolmut, mieliala vetäytyi koko muun maailman torju. Millä todennäköisyydellä lopullisesti sortu, kun negatiiviselle lähde kaiken positiivisen torju. Henkisesti kuollut, fyysisesti hukas, kävelee kohti kuolemaa, kodeinit sukas. Nyt teille tuli loppu, sen se lupas, joskus vielä tajut olevas lopullisesti hukas.